Hi all, this compilation of my Pilkki challenge was streamed on 24th to 31st of December 2021 and it took about 25 hours, but fishing itself was about 21 to 22 hours and the rest of it was mostly watching old records, thinking what maps to use, plus the breaks I took. This challenge would probably have taken much longer just because some of the fishes are extremely rare to catch and there were some fish species that I only had caught one or two times before. Luckily, there was people watching my stream helping me to find those fishes. My trading setup was rough and it was just thick file with no pad, so I needed to manually keep writing my fishes down while catching more, and I was surprised there were only one fish that I missed to write down. But luckily came fixed it later for me. This video starts with English and I switch back to Finnish after a few streams, so most of what I talk is either for reaction to fish I caught or just talking to the chat. But there is no any good info about catching fishes or location that I used. I have written most of other info to the about section below this video. Enjoy this video. Thank you. Nice, immediately a fish. And it's the first perch. There's gonna be a lot of pausing. This might be bad weather, bad spot. Oh, there we go. Oh, I was just too impatient. There we go. Oh, the asp. ASP? Asp? I don't really know how you pronounce asp. Let's pause the game for a sec. Let's see how Google Translate says it. Asp. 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 And that's a Finnish version. Interesting. The translation says it's a... Well, it is nay, but it is... Asp. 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 I love how there's a short and longer version of the same here. Asp. Welp. Asp it is. Idea, why not to use it? There we go. So yeah, I basically decided to more or less more ice fishing. Wow, these are pretty easily rememberable fishes. Biggest one I catch today, yeah, at least today. Well, here might be a first candidate. And it's the trout. Ooh, nice. 1.8 kilos. Not bad, not bad. Back. There we go. This might be a bit too big for this. Oh no. Oh no, I think it's just a perch. No, a white whiz. Cool. Bit unexpected. Not much bite here. Oh, there we go. This is something else than a perch. But I think this might be bigger than an asp. Maybe the rainbow trout? Yeah. Nice.
Well, that's a funny part. I don't remember how big that was. I wish I could see that one. Well, I can when I quit this map, but... it was something 1-3. Let's mark at least that one. Let's just say it was 1-3-1-8. Let's try a little bit more with this and then let's change the map. Oh my, this is a big one. Oh, for a second I thought. Well, at least I can put the rainbow trout there. Let's check if the corresponding. Oh yeah, now it doesn't tell here, but I can look through here. It was 1 gram off. Anyway, so the perch is 590, yeah. Rainbow trout is 1522. Trout is 1779 and the white is 2489. Nice. And well, almost 10 kilos of fish here. It's partial. It's one day of the one when I caught that salmon. Let's start here. This is usually where I get the chops. Yay, a roughy. Roach was in Swedish mud. And that was the first one that I thought, yay! Time to get the easiest fishes away first. Oh, nice, rod. Nice silver bream. This amazing live editing at the same time. Oh, this is a bigger one. No, it's just a perch. Shame. Don't really think I can get bigger perches than that in this spot. Like if I went to near the lighthouse, I could easily get the about kilo ones. Oh! Uh-oh. Don't break the line. And I take the back my words that I said just a few seconds ago. Of course I can get bigger perches here. I loved it when the game proves me wrong. If that was a kilo one, I would be a fucking mole losing it here. Nice.
Oh wow. That's a bloody big one. I think that might be actually my record. Neat. Yeah, that's a bigger silver bream. Was it blade? I don't really know. Oh nice, bigger roach. The roach's weight has been climbing with the 20 grams every time. The first one was 18, second was 38, and now 58. Kinda interesting numerical and systematic seems to be sometimes. Bigger roughy. Not that much bigger, but still. Even bigger one. Oh, it got even in the record list. Nice, I suppose. Oh, nice. Sander. Not a bad size either. Nice bream. Good thing there's delay on the stream. I kinda just forget to look what kind of weight the fish has. Really haven't been hunting the salmon that long here, so don't really know how well it bite in the middle of the day. Or if I'm even in the right spot here, if I just remember incorrectly here. I think this might be a sander. Or big perch. Who knows? Oh, kinda new. Sander 1121. I think this time. I might be a little bit in a shallow. Let's try that spot. That seems to give me some kind of memory reception pings or such. Yeah, that's a bigger one. Lots of big perches. That was an upgrade for 4 grams.
Well, this is good to know the big purchase travel here in after 12. Like, this is one of the biggest reason I'm not trying to use the smallest one here. Oh wow, yeah, that's a big one. 922. Not quite yet the kilo one, but close enough. At least the perch I started to dropping, so I could soon is try to catch with the smaller rod here. Nice, exactly 5 ham. Of course now the smaller fish won't come. Ooh, nice. Nice, that's a good catch. These fellas are a bit uncommon too. Nice, like seriously, that's the word. To see if the small bites better. Oh, is that a bigger roach? Yes it is. And surprise, it didn't go up by 20 grams. Nice, that's a good size roughy. And of course it took the bait. Oh well. Let's use the blue one. Just why not? Immediately something bigger. Oh, and that's how you get a job, why not? Sure, why not? Bit baffled with that, but fish is a fish. I mean, now there's the sticklebat, roughies, and herring, and this is not gonna be in need of those. What? Don't be ridiculous. I thought chub wasn't that common of fish in this game neither. Okay, if there was a dirt on a road, that's gonna be a bit ridiculous. Cause I remember hearing in a multiplayer said that some people had some trouble with the job. Yeah. I think this is a good time to stop. 22 kilos of fish. How long was I there? A little bit over an hour maybe? I mean, if... Yeah, 20 kilos isn't that's actually kind of good size. Yeah, no, 52 perches with 16 kilos, 2 sanders. This probably could be even more if I could find good perch spots.
Yeah, before I stop going from here, let's make sure I got the right sizes of fishes here. Prim 330, yeah, chub 365. Perch 922. Roach 64. Rat 287. Ruffy 77. Silver Pre 141. Weaver Perch 93. And Sander 1121. Yep, I think I need to get some kind of big perch school, and then the Aspmat had best chance to get caught then. Okay. Wasn't sure that was a bite either. Oh. Oh, come on, if this is Aspen, then this is just ridiculous. No, I think this is too big. Oh, nice. Oh, whoa. I think, yeah, that's a bigger one, the last one. Lake trout? No, grayling. Oh, as the, I think it is this lake. Oh no, it's a grayling. I wonder what map it is. Not sure this possibility. I recall I might have done that once. There we go. Nice. Well, maybe I should catch a little bit bigger one. Well, seems like game is saying that you're not getting any bigger now. Or was that a bite just I missed or something? Let's see. No, it's still there. Almost missed that. There we go, this is a little bit better size. There we go. This is either a big whitefish or a lake trout. Let's just hope it doesn't get away. There we go. Easy, easy. Oh well, this is a whitefish, huh? Lake trout? Well, I hope this isn't too big fish. Well, at least I got the bigger whitefish I wanted. Almost doubled the size of it. God damn it, I shouldn't be fishing with this here now. See? I think this is over 500 grams or something.
It of course could be that when I switch back to the gold. There we go. Please speed. Okay, it's still fighting. There we go. Nice. Oh, nice. Sob. So I don't need to go to other place then. Where the cushion carp is living? Thought that I don't know. I do not have soap. Well, that seems to be at least a roach. Maybe it's a zebra fish then? Oh no, I was getting hype. Ooh, 300 grams soap. That's good. Like, feels like I'm doing something wrong here. Oh no, never mind. I think this is a roach. Nope, it's the small gender. Oh boy. I wonder how many of those I'm gonna catch now here. Don't tell me it's another one. Of course, probably the same one even. I think my record is something like 5 or 6 sanders in a row or something stupid. Oh my god, 43 gram sander. That's so small. What it took, maybe a... Oh nice, cushion cup. Well, let's say some complications with that, so I decided that it's just better not to start playing this more seriously now. And of course I started studying, so that kinda ruined my idea to get any more serious. And also there was the burnout for this game starting to creep, so decided, yeah, there's just too many things going on. It is better to me just start trying to watch this from the sidelines more or less. Might be. There we go. Oh wow. Yeah. Thanks a lot. I don't think I would found this one easily. Oh yeah, actually now I'm thinking, I think I... Oh, another one, nice. Ja sitten käytännössä minä menin Lokkiluodossa randomisti vaan. Se on vähän isompi. Yritän miettiä, mitä me oikein käytin, kun mä pelasin toista peliä. Ha! No katos kehveliä. Sitä tulikin just sopivasti sattumanvaraisesti. Sitä ei saa nostettua, mutta...
Noin. Siinä ei mennyt pitkään. Mitäköhän mä seuraavaksi yrittäisin? Se alkaa kyllä oikeasti olemaan siinä, että mulle kun näitä harvinaisempia kaloja. Herring, se on muikku. Ei muikku kuin silakka, siis anteeksi. Niin, silakka. Todennäköisesti Lokkiluodosta on mulla parhaimmat chanssit siihenkin. No niin, kyllä sitä isompi. Pieniä särkiä. No jopa viidenksi suuri. Niin on tietysti. Ne tulee kalastamaan sitten takaisin. Ui. There we go, nice. Niin, me en usko, että se silloin toimisi. Eli mä olin nähtävästi... Noni. Jei. Tyli alamittainen. No, nyt on ainakin ennätyskala ja... Pysähtyykää tää nyt tässä muuten. No niinpä tietysti. No, tärkeintä missä on sen listaan merkattu. Ja taas suurin made täällä, niin se on varmasti ennätys. Oho, mitä siinä kävi nyt niin pieni? Se oli varmaan särki, joka kävi vaan syömässä siinä. Oi, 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 heti parantuu ennätys. Aika pitkään sai kyllä odotella, että ne ilmesty tähän. Tai pitkään, muutama minuutti meni. Joo, siinä on vähän isompi. No niin, tää alkaa muistuttamaan kalaa pikkuhiljaa. Hymmä. Noin, ei ihan näin päin, kiitos. Mitä? Oikeesti? Jeesus, toi on valtava. Ihan törkyvaltava niin, että se me ylitti 100 grammalla tyyliin. Paljon se oli? 4,52, huhhuh. Et niin, tässä nyt voi olla taas arvioinnissa, että... Ui! Juma! Kolmipiikki! Ja vielä ennätys! Niin että se todennäköisesti siinä syöni ohessa sitten sekin ilmestyy sinne. Tätä tuottaisi iso ahve. Ei, iso sorva. Ui juma. 308.
Nythän tulee järviennätyksiä. Näköjään se on jopa ihan varmaan toista kertaa, että näköjään se on ihan jopa kokonaisennätys omasta kohdalta. Kahdeksan kaloa on napattu täältä. Ei hassumpaa kyllä. Et samaa listaa niinku se on. Oho. Sekin taisi mennä. Joo, 8 grammalla parantu. Viimeiset kalaa, minkä minä nappaan tästä. Se olisi tyyli optimaalinen. Mitä? Toinen 3 piikkiä, huhu. No nyt mulla on vähän ongelmaista, kun mulla on käytössä puolet napattu morilla ja puolet niin kultasiivellä, niin... Oho. Okei. Okay. No, toki. Jaa, vai että särki. Se voisi tulla hyvin, niin... Jos ei muuta, niin tätä voisi tulla isompi kuhaki sitten. Tän on oltava ahven. Ei se olikin se kuha. No huhu. On me kauhean hetki, että tää on tismalle samankokoinen kuin tuo ennäs lista, mutta siinä on pari numeroa ohi. No, se kuha ainakin ilmestyy aika nopeasti. Mitä? Tuleeko tätä jo toinen? Ei, tää on oltava kyllä ahve. Joo. Okei. Okay. Nyt sattuukin hyvä syöntikohta. Tai sitten on tää kohan ainoat kalat, paha sanoo. Okei. Okay. No tää ei oo enää ahven. No niin, sieltä se haukinpötkälökin tuli. Vähän heikentyy tää syönti. Täh, kättämit. Lisää viviä. Mikä se on? 356. En tiedä miksi minä sanon 356, mutta koska se on ollut kolmas. No, ainakin sekin parantui. En tuohon kerennyt. Noniin. Aha, siinä on taas joku isompi. No niin. Tässä on 500. No, siinä on vähän isompi taas. Taitaa olla onneksi vielä ahven, ei pitäisi hätää olla. Jep. Jykevä 500 grammanen. No huhu. Tätä tulko siitäkin? Tuli. Joko näiden parvien maksimikoko lähtee tippumaan? Tai sitten tuossa on tosiaankin ollut jotain muutosta. Siinä oli eka. Eka IVP. Huhu. No niin, tässä on sitä syöttiä edes enää. Ja uteenkaan. 25 kiloa kalaa. Tässä olisi, jos nyt me oli... No okei, täällä on mekin jo 2 tunnin kisa itse asiassa. No, en nyt tiedä sitten loppupelissä, koska yleensä se syönti on loppu tietenkin kun merellä oli. 18 kiloa ahventa. Kiiskee kilo. Hauki. 2 kuhaa. Särkee. 1,5 kiloa. Muutama pasuri. Muutama sorma. 1 japi. Pari viviä. Ja pari stickleback'ia. No on ollut kyllä mielenkiintoinen setti. Kaikki kalat painojärjestyksessä. Paljon 148 kalaa. Supikin on vasta 15.
kaksi kuhaa ja tuo hauki. Joo, minä en ajatellutkaan, että lukot täällä yhtään. Ei. Et voi olla tosissas. Nyt sieltä tuli se kolmipiikkikin vielä kaupan päälle. Mitä seuraavaksi? Tuliko sieltä viviparous? Noni. Niin, että tällaisia jättikaloja tulee näilläkin. Okei, no se on ainakin ennätys tohonkin taas. Mitä me sitä? No sitten me saisi sitä myös hauvenkin lisäksi. Jesus, mikä särki. Meneekö se? Se taisi mennä yri. Jop. Mikäs kiva sieltä tulee. Aha, siellä se alamittainen taimen tulikin. En muistanut väärin sitten. Kultasiipikkää ei olisi paha vaihtoehto. Aha, no siitä tuli se säyne ainakin. Ja sehän taitaakin muuten olla. Kaiku luotaimme tähän peliin. Aha, nonni. Ti-ti-ti-di. Siellä se kuha oli. No sen teillä kuparimoori tällä kertaa, mihin se tuli. Oho, mikä sieltä nyt tulee? Lahnan lätyskä. Katos kehvide. Niitä mä en ole tässä mäpissäkaan tästä napannutkaan. Houkuttelis jotain muuta tänne. Et voi olla tosissas. Ai ai ai. Ai ai ai. Oho. Joskus tää aina näin surkuhupaisaa ironista. Kultasiipi ei petä. Tyyliin loppuko se syönti just tässä kaiken lisäksi? Täältä kiven luonta. Noniin, nyt on jotain jykevämpää. Oho, se on taimen. Ui ui, niukin nauki rajoissakin jopa. Miten ihmeessä mä sain ton nykäisyn kiinni? Oh, se oli vaan taimen. Oh. Kokeillaanpas huvikseen. Tää saattoi olla se kupari kakkonen jopa ollakin. Joki siellä kävi värähtämässä. Mikä vohkale sieltä nyt tulee? Tämähän ei ole reilua. Mikäkään siitä oikeesti tulee? Pitää taimen. No, mikä ettei.
No nythän ne on syömässä. Tää on joku vähän isompi taas. Jeesus viekö. Huhhuh. No en kyllä tollasta jättiläistä odota. Tähän on vähän isompi kaveri. Oho, tähän on jykevä kaveri. Varmaan 1,5 kiloinen ainakin. Ei, isompi. Kilo 700. Ei, vielä isompi. En sano 2 kiloa. Okei, 2,1 kiloa. Kiuu! Okei. Titi, rainbow trouti. Semmonen kevyt kilo lisää ennätykseen tässä. Noni. Tää taitaa olla vähän isompi kaveri. Aika nopeasti rupes tulemaan. Ui juma! Siinä se on! Ei vittu! Ohohoho! Holy shit! Kuusi, seitsemän, neljä. Hohoho! Ai ai ai. Uhu. Joo, iäkkää pahemmin, että... No, se taitaakin olla... Jep, tänne. Jahtilistaa parannusta. Paljon se on 9. 3 kalhaa täällä. Että ei tästä nyt nappaanu lohi. Miten vähän epäilen tätä isompi ahven tai kuhaa. Se on hyvän kokoinen. Nice. Laitetaan nyt vielä takaisin siksi aikaa, kun me pulputan tässä. Niin periaatteessa ihan hyvin pystyy jatkamaan sitten vaan. Oho, siinä hankin on jykevämpi siika. 75. Oh, snap. Kiitos, eihän täällä pysty morilla kalastaa, nämä liian isoja nämä kalat. Toi saattaa olla se leikkautti, tai sitten isompi siika. No, jotain. Ta-ta-ta-ta! Muikkuhan se siellä. Mä arvasin. Joko jatketaan tässä vielä hetken pilkkimistä, katsotaan miten, löytyykö niitä lisää vai. Ja se sitten selittäisi kyllä, miksi niitä ei tulisi kuin se yksi kerrallaan se idea siinä, että kuten siinä Wikipedistä luvin, että se idea, että te muikkuparvi hajoaa niin kuin illaksi. Niin se idea just siinä, että sen takia niitä ei enää tuu niinku yhtä pötköä sitten useampi, koska kun nämä todellakin jostain syystä hajoavat illaksi. Aha, no sieltä tuli se lake troutikin samaan syssyyn. No niin. Saamari kolmipiikki.
tule härnäämään. Voisi kokeilla kyllä tämän jälkeen hetken sitä kultasiipeä vielä. Aha. Tää taitaa olla vähän isompi affe nyt. Ei, se onkin kuha. Oho, 620 grammaa jopa. Se olisi saattaa olla vähän innoittavampi, jos se olisi ollut pikkasen painavampi. Mitä? Made keskellä päivää. Ja vielä tällä. Niin se aika paljon kyllä haittaa sitten sitä mahdollista kategorian tekemistä edes. Mikä sieltä tulee kuha heti? Ja se edes mahu. Tietysti sitä tulee nyt kiloinen kuha heti ensimmäisenä, kun me vaihan tähän. Kolmi piikki. Mones kolmi piikki tää on jo tästä. Neljäs vai viides? Niin, mitäs mie sanoikaan niistä harvinaisemmista kaloista? Jubia se siellä. Jotain tässä nyt on käynyt. Noni. Tää se ahventako. Ei pasuri. Oho. Sehän taisi jopa vähän nostaa. Joo. 171. Toki. Lisää supea. Jab. Mä olen just voinut kuparin vaihtaa tässä kyllä ootellessa. Jaa, nyt taitaakin olla se aika. Jännitetään, onko kuha vai lohi. Ui juma, siellä se lohi on. No. Mitä se Allu sanoi? 20 minuuttia se on siinä, että ei siinä mennyt kuin se 10 minuuttia ihellä. Oh. Niin, että kiitoksia vaan sitten, että tälle, jos modia satut näkemättä. Ei tossa mennytkään kuin 10 minuuttia vaan pyörissä. Ja me vaan puolet ajasta pilki sitä samri silakkaakin tossa vaan toisessa kohtaa. Jeesus, tuo lohi on niin omituisen näköinen. Niin, se olisi enää niinku yksi kala. Oho, mitä helkkari, tuleeko sieltä jo toinen? Et voi olla tosissas. Ai jumalauta. Oho, lahna. Ui juma, me vielä saan parentua lahnaennätys. Niin joo, näitä mennä vielä napaan tällä resua.
tuleeko sitten se kolmipiikki siitä seuraava? No. Se olisi pitänyt tulla jo vähän aikaa sitten taas. Samri kolmipiikki. Aha, siellä taitaa olla se kuhaki sitten. Tuutko ylös sieltä vielä? Kiitos. Oho. Ui ui, sehän on mukavan kokoinen. 19 täällä. Okei. Sieltä 888 sänderi heti. Katos. Ootellutkin milloin sä ilmestyt. Tervetuloa myöhäiseen juhlaan. No tää se ei nyt ainakaan voi olla. Jotenkin semmonen kutina. Ei tuolla tosissas. Vielä ennen vuodenvaihetta tämmönen pikainen yllätys. Mä en tiedä miten helpolla voi arvata, mutta mä vielä päätin tässä katellessa niin YouTube-videota Birds Prosta, joka nyt ei tähän asiaan kuitenkaan liity niin paljon. Mut kävi vähän niinku jotain tällaista. Mä kuitenkin olin fiksu ja mä laitan tallentumaan ton alun perin. Sieltähän se sitten pöllähti. Et paha mennä sanomaan. Sieltä tuli jo toinen viviki. Niinku, tää on todella omituinen syönti tässä. Kato vielä kolmipiikki ennätyskin siihen päälle.